Ja näin ensimmäinen puolivälierä ottelu päättyy Tapparan ja Kalpan välillä. Ja niin kova on meteli, että Lukka ei kuulu Zummerin soittua. Näin saadaan pienet talkoot ja Repo ja Davigo ottaa yhteen kunnolla. Ja sitten tulee joukko rähinä tähän päätteeksi. Ryan Wilson vastaan Otto Rauhala. Nyt ottaa Rauhala aika kovan miehen siinä vasta pelurikseen. Davigo ja Repo vääntävät edelleen siellä. Molemmilta kypärät pois päästä. Wilson on rauhoittunut Rauhalan kanssa. Ja kalapalikki jatkuu. Repo edelleenkin käy kamppailua Jerry Davigon kanssa. Ja Davigo jää alakynteen, mutta sitten selättää Revon kaiken päätteeksi. Ja pelaajat tässä naputtelevat molempien joukkueiden pelaajat mailaa siihen malliin, että hyvä otos oli heidän mielestä tämä. Ja hetkinen, nyt on Wilson menossa sieltä vielä Kantolan kanssa seuraavien Tapparan pelureiden kimppuun.